Siihen. Mä pakkenimihän on jota jamat pakka. Jota jamat. Lauta, jumalauta. Fiilistä tähän väliin. Noin. Miguel, baby! Sitten on pakko laittaa fiilistä ja väliin porukka rupeaa muuten tylsistä. Porukka rupeaa ryhlemään. Porukka rupeaa ryhlemään. On, niitäkin hirveästi. Laitetaanko tääkin? Ei meitä tää rania laitet. Onko siellä? On siellä jotain kolmesta kertaa vanhaa paskaa. Laitetaanko sitäkin tähän? Mitä siellä on? Katsotaanko? Katsotaan. Sehän saattaa ihan hyvin olla. Mm. Se on kiva. Niin saattaa. Mikä? Joku pyllähys. Niin. Niin. Paulin pätkässä 609, niin me laitetaan tuon sivuuttaen. Hyvin, sä oot just sattunut. Ota jamaat. Voi sinne laittaa jonkun, jos haluat, niin katsotaan tuolta vettä. Fiilis peemään. Tuo on jo käytetty, niin. Mutta on niin hyvä, niin laitetaan toisen. Pistän toisen. Mikäs nyt tulo? Fiiliskö? Tarviiko porukka fiilistä tähän? Ei. Ei vielä. Toi fiilis! Ja sitten tämä sinun loppu. Tähän väliin, kun se Michael Jackson oli tilattu. Ei ole luuta tossa. Bula bula. Ainoa kasso. Ei tässä, ei ole luuta alla. Ei ole tumea flyykeliä niinkään. Tumea flyykeli, se on hyvä sillä pisulla sinne. Tumelle jouluterveistä. Onks toi flippi nousmanu viimeinen ehkä? Niin. Tällä. Silloin lähetti. Niin. Silloin lähetti. Mä Vargas.